2007 Tampereella syttyi suomalaisen musiikkimaailman taivaalle tähti, joka ei ole vuosikymmenten aikana menettänyt hohdettaan. Legendaarinen rock-yhtye Popeda perustettiin Pate Mustajärven ja yhtyeen tuolloisen bassokitaristin Ilari Ainialan aloitteesta. Viime päivinä yhtye on ollut jälleen otsikoissa, kun Popeda julkisti uuden laulusolistinsa nimen. TV1 Ilta tarjoaa nyt tuhdin annoksen Popedaa. Illan aloittaa dokumentti, joka kertoo yhtyeen tarinan. Sen jälkeen luvassa on vielä kooste Popedan viimesyksyiseltä keikalta Tampereen Ratinan stadionilta, jossa bändin alkuperäinen solisti Pate Mustajärvi esiintyi yhtyeen kanssa viimeisen kerran. Voisi bändi kuitenkin keskellä. Yes. Antti! Sitten mennään. Onks kaikki? No ei. Yksi torvikoplasta vielä. Joo, mennään. Vielä nojakkaa niin paljon lähemmäs keskelle kuin ikinä pääset. Joko! Kivekset! Kyllä, tosta lähtee. Pauli, eiks niitä? Mennäänkö se yö? Sitä on vedetty ainakin vähemmän. Näin yö! Säädetään vähän kuuntelua. Yö! Vähän, odota vähän! Täällä. Mä laitan sinne, mutta mä laitan se vastaan katsotaan 100. Niin. Mä laitan kyllä se, mä laitan tänne jonnekin sitten. Niin, jossain tossa voisi olla ihan hyvä. Joo. Yksi Suomen pitkäikäisimmistä rockbändeistä Popeda lopettaa. Bändi on ollut kasassa jo yli 45 vuotta. Yhtyeen ura huipentuu Tampereen Ratinan stadionille Ratinasta poikki konserttiin ensi syyskuussa. Kyllä siinä totta kai semmoinen pieni haikeus iski varmasti vähän kaikille meille. Rockibändistä yksi ilmoittaa tavallaan tämmöisen niin kuin lausunnon, niin se merkkaa jonkun aikakauden päätöstä. Mutta kyllä niin kuin bändi ja tekniikka ja kaikki managementti tiesi hyvissä ajoin. Mä olin ilmoittanut, että näin tulee käymään. Että kyllä mä vakavasti olen pohtinut, että ei tämä mikään päähänpistö ollut. Pauli Mustajärvi ei ole niin kuin enää mukana Popedan kokoonpanossa. Hän jäi sillä Ratinan pysäkillä pois, se oli hänen oma valintansa. Ja me muut sitten valitaan sitten toinen tapa jatkaa tätä. Ja siis sehän oli mun pysäkki. Muut tekee mitä tekee ja jatkaa kuinka jatkaa ja varmasti jatkaa. Ihan varmasti. Ei sinun mitään ja niin pitääkin. Mulle ei ole tavallaan mitään syytä eikä varsinkaan halua lopettaa. Mun mielestä Popeda on niin iloinen rock'n'roll-bändi, että mun mielestä Popeda jatkaa tästä. Hautamäki sanoi hyvin, että mieluummin hän esittää sitä musaa kuin tusina huonoja coverbändejä. Se on mielestäni aika jees. Koska se ei huonoa Popedaa kuuntele sikankaan. Eihän se missään nimessä tule olemaan sama Popeda, eikä me haitakaan mitään varapatee tähän laulusolistiksi. Se olisi mun mielestä vähän valjua, koska Pate on Popedan paras laulusolisti ollut. Ja kaikki tajus siinä hetkessä, että okei, että tämä ei ole vaan se, että joku jää niin kuin pois ja otetaan vaan joku tilalle. Niin ei me lähetä sille tielle, vaan me lähdetään kaivaan sitä Suomi rock'n'rollia ja sitä ikurilaista kansanlauluperinnettä, mikä Popedassa on aina ollut.
Ulkona sataa taas yhä lujempaa. Meri jäätyy kuolee. Sulje oven, baby, ota valot pois. Ei sinne enää mennä voi. Olen nähnyt kaiken, ei enempää. Se rapi auki ringan. Mä etsin sua, lämmitä mua. Ota lujana päästä pois. Samalla kun iskelmien myynti on pysähtynyt, on rockin myynti selvästi kasvanut. Esimerkiksi tamperelaisen rockia tuottavan levyyhtiön myynti on vuodessa kaksinkertaistunut. Ja yksi syy rockin menestykseen on aitous. Yleisö tunnistaa aitouden. Mikä on se rockin salaisuus? Mistä se aitous tulee? Tulee siitä, että tekijät tekee, mitä ne haluaa tehdä, ja ne tekee sen alusta loppuun asti itse ilman, että ulkopuoliset tahot näpelöi sitä musiikkia matkan varrella. Tuttu kaveri, joka oli sekä Paten että mun tuttu, niin se kertoi mulle bändistä, joka on niin silloin tuttuja kavereita siellä, Mikkonen ja Pate ja muutamia muita, jotka soittaa Mustajärven autotallissa treenaa, ja ne on hirveän hyviä. Mä menin kattoo niitä sinne autotalliin sitten. Sitten mä sanoin jätkille, että kyllä mä haluan. Että meillä oli silloin 3 bändiä joka levyyhtiössä. Että kyllä mä haluan ruveta tekemään teidän kanssa levyjä. Me tosiaan sitten, mä kävin vähän niin kuin katsomassa sillä silmällä Popedan yhtä Iikurin keikkaa, että Popedan toimistolta sanottiin, että meet sinne vaan ja katot vähän sieltä peräseinältä semmoisella fiiliksellä, että voisitko sä mennä tuohon bändiin. Ja mä nyt sitten menin, totta kai bändin jätkät ja tiesi jo, että mä oon siellä mukana. Ja keikan jälkeen Mustajärvi sanoi, että tuus tonne takahuoneessa käymään. Ja sen ensimmäinen kysymys oli, että Luuleeko sä pärjääväs meidän orkesterissa? Se on kauniilla Tampereen murteella. Että tiesin kyllä poikien maineen, joka oli aika karu yhdessä vaiheessa ja sillain, että niin kuin voiko tommoseen äijäkööriin niin kuin nuori poika edes mennä. No, mitä tossa vaiheessa kysytään, niin kuin voisi edes vastata muuta kuin, joo, totta kai mä pystyn. Tähän bändiin on aina tullut ihmiset justiin silloin, kun niiden on kuulunut tulla. Se oli niin kuin, Kostelo se oli niin täynnä virtaa ja sillä oli kaikki auki. Ja sitten mä uskon, että ainakin mä omasta puolestani niin kuin, en millään tavalla halunnut niin kuin pidätellä sitä tai laittaa niin sanotusti ruotuun. Se on semmoinen pikkusen isällinen ote, koska Pate on mua niin monta vuotta vanhempi. Ja se on kuitenkin niin vahva persoona, että se on niin kuin, vähän sellainen niin kuin, mä oon semmoinen oppilas sillä. Ei niin kuin Pate neuvoa, että teet tota ja teet tota, mutta se antaa kritiikkiä, semmoista hyvää kritiikkiä. Oho, isähahmo. Se tuli ehkä vähän sieltä, että jos sä oot 19-vuotias ja toinen on jo 25-26-vuotias, niin elämäntilanne on eri. Eli on perheitä ja on asuntolainaa ja on niin kuin pyöritään ihan eri piireissä. Niin kyllä siinä niin kuin joutuu vähän katsoa mallia, että ai niin, täällä keikkabussissa on tämmöiset paikat ja keikalla ollaan näin. Ja jos tämä oli Mustajärven idea, tämä mun liittyminen, niin kyllähän joutui katsoa vähän peräänkin, että hienosti se on kyllä viittansa kantanut, ei siinä mitään. Ihan loistava jätkä ja tehnyt hienoja biisejä. Löysin sen henkisen kotini sieltä Popedasta ja sitten, että mä tykästyin aika nopeasti siihen heidän meininkiinsä, mikä siellä oli. Se oli se välillä ihan huikeeta, kun niitä C-kasetteja tuli niin kuin koko ajan. Että siis niitä biisejä tuli ja mä kirjoitin. Ja sitten siihen sai tuotua sen oman lisänsä, eli sai tuotua omia biisejä. Mustajärvi sanotti niitä ja lauloja. Mun mielestä se kuulosti tosi hienolta. Popedan laulusolisti ottaa asiat vieläkin eppua köykäisemmin. Esiintyminen on ajoittain huvinäytelmä, jossa naurettavina ovat niin yleisö kuin esiintyjätkin. Popedakin eksyy ajoittain samanlaiseen
desibelien jumalointiin kuin Eppu ja moni muukin yleisö ja yhtye, unohtaen, että määrän ja laadun suhde pitää ensin tarkastaa ennen kuin ruvetaan julkisesti esiintymään. Että se varmaan se levyntekokin oli sitä, että se on tehtävä se levy. Ja sitten niitä tuli vähän hosuttua, että siellä on paljon sellaista, että olisi voinut jättää tekemättä. Ollaan aika malttamattomia studiossa, että niin kuin, eikö tämä nyt ole jo valmis? Eikö tämä ole jo tässä? Kun tuli siltä järjettömältä rundilta ja sitten pari päivää himassa ja sitten studioon, että mitä me nyt oikein tehdään? Sitten tehdään nyt jotain. Kirjoita jotain. Pahin on mielestäni määrätynlaisen alatyylin runsas viljely, joka varsinkin tuossa uusrähjäisessä musiikissa esiintyy erittäin voimakkaan. Missä ovat kauniisti taipuivat laatusanat, adjektiivit? Menin istumaan sen viereen. Sanoin sille näin, hei mennään nussiin. Come on, hei mennään nussiin. Tulehan baby. Mä tahdon antaa sulle kaiken hiipään. Heille mäkin annan, jos vain tuu. Joo, se on juuri, se on sitten se osasto että kun kirjoitetaan studiossa aamun 4 tietyssä olemisen tilassa, niin sitten syntyy klassikoita. En mä saanut jätkiä studioon, kun kaikki oli jossakin päin maailmaa, taikka pilkkimässä, taikka joku oli Kanarialla lomalla, taikka muuten vaan. Ja sitten totta kai alkuaikoina se, että on tiettyjä tekstejä, mitä hävettää, että ne on tonne jäänyt. Ja ne ei ikinä sä niitä sieltä pois saa. Niin taas johtuu siitä, että me oltiin studiossa, niin me oltiin koko ajan kännissä. Pitääkö paikkansa, että materiaali äänitettiin 2 tunnissa ja täydessä kaasussa koko juttu? No ei ihan pidä paikkaansa, että 3 tuntia. Meni melkein 4 tuntia. Muistan, kun sitten äänittäjä Headline Studion Jani Viitanen, se kääntyi minuun päin ja kysyi, että minkä takia te teette levyjä? Mä sitten, tämä homma niin kuuluu, että pitää tehdä levyjä. Noniin. Todella hienosti meni. Hyvä. Murevaa. Kuunnellaan. Kyllä te jonain päivänä opitte. Suhtaudutaan arvostavasti, että aikaisemmin se oli vielä niin kuin sanotaan 70-luvun lopullakin, että noita tämmöisiä rokkijätkiä. 86, Mikkonen kuoli. Hänellähän siis sydän aortta repesi, eli sydän räjähti, niin kyllä siinä vähän aikaa ihmeteltiin. Että kun se tuli kuitenkin niin puun takaa, että kyllä sitä niin kuin funtsi, että ei tästä nyt tämmöistä hintaa pidä maksaa. Kuitenkin miettii, että mies oli 31-vuotias. Hyvänen aika sen. Mulla taisi mennä aika lujaa silloin studiomarkkinoilla ja mä tein vähän kaikkea siinä kohtaa, että mä en oikein niin kuin tiedä, mikä Mustajärven ajatukset oli, mutta jälkeenpäin olen kuullut, että hän harkitsi sitä, että jatkaako Popeda. Niin kuin mä oon sanonut, ainoa kerta oikeastaan niin kuin, että mä oon ihan vakavasti ajatellut, että tää oli tässä. Olen myös istunut silloin palaverissa, jolloin Arvo Mikkosen leski ilmoitti, että totta kai teidän pitää jatkaa, että tätähän Mikkonenkin olisi halunnut. Se on aika lailla semmoinen niin kuin tietyllä tavalla Popedan vuonna 0.
Tilaa mullekin. Iso. Mulle iso. Tolle iso. Iso. Lonkero. Iso. Eli Popeda ei ole koskaan ollut semmoisessa tilanteessa, että nyt pistetään pillit pussiin. Ei koskaan. Mutta oli myös semmoinen tilanne, että me ollaan Jyrki K. Melartinin kanssa, basistin kanssa ihmetellään, että meillä ei ole muuten rumpalia, meillä ei ole kosketinsoittajaa ja me ei tiedetä, missä meidän laulusolisti menee tällä hetkellä. Että me ollaan kaksi. Kyllä nämä muutama vuosi oli aika. Kutsun niitä elämäni pimeäksi keskiajaksi. On ollut totta kai vaikeita aikoja. On ollut jopa pimeitä, eli siis mustia aikoja Popedassa. Se oli polttoaine, millä kone pantiin käymään ja kone sammutettiin. Kyllähän se pitkä meni sillain, että itse niin kuin ajattelin, että mä haltsaan tai jutun. Mutta se oli aika yksinkertaista ja en varmaan ole ainoa tällä alalla, joka painaa meneen eikä myönnä, että nyt on vakava ongelma. Jos joku haukutaan ja tulee huonot arvostelut, niin valitettavasti sinne tulee mulle. Välillä mä en tiennyt, että onko kaveri, jonka kanssa mä keskustelin, että onko se ihminen vain alle puh. Tuskin Mustajärvi arvosteluita luki taikka fanien yhteydenottoja, että nyt Popeda ei ole se, mitä sen pitäisi olla. Ekaksi tähän muutama sana Popedasta. Suomen kovin ja mahtavin hard rock band. Ei ole epäilystäkään, että Popeda olisi paras. Ja jos sulla, Pate, ei olisi ämmää, niin mä veisin sut, Pate, vaikka pakkovihille tai sit kosteluun. Nimittäin sä, Pate, oot niin hurjan seksikäs. Ja kostelu oot jumalattoman söpö. Elämä ilman Popedaa on kuin pulla ilman hiivaa. Mutta onneksi sitten jo tapahtui jotain. että ymmärsi, että nyt on pyydettävä apua. Siinä on varmasti yksi kans tämän Popedan pitkän iän salaisuus. Tietysti se, että maton alla on paljon tilaa, mutta se, että pidetään hermot kurissa ja tehdään sitä hommaa, mitä me osataan, vaikka vastassa olisi jäävuori. Tamperelaiset muusikkotoverit uskaltavat veikata Popedalle ja Patelle vielä pitkää uraa. Jos hyvin käy, niin Pate heiluu edelleen tuolla tosin kepin kanssa, mutta heiluu kuitenkin. Kepin kanssa? Ja miehistö on saattanut vaihtua muutamaan kertaan ja nuorimmat on edelleen 20-vuotiaita. Jyrki K. Melartin, Popedan basisti, joka liittyi vuonna 1980, niin hän jäi tosi yllättävästi pois orkesterista. Ensin se sanoi, että hän joutuu olemaan pari keikkaa niin kuin henkilökohtaisista syistä niin kuin sivussa, kunnes se sitten ilmoitti, että ei hän muuten tule enää ikinä. Popedasta pois lähteminen on aina, olen sanonut, että se on perusteltua, koska ne 10 000, 100 000, miljoonat kilometrit, joita keikkabussissa on istuttu, takahuoneessa venttailtu soiton aloittamista, yöllä matkustetaan kotiin räntäsateissa. Kyllä se on niin kuluttavaa, että jos joku sanoo, että hän haluaa lähteä pois Popedasta, mä sanon, että mä ymmärrän sun. Jyrki K. Melartinille tuli vain kilometrit täyteen. Ei hänen tarvinnut perustella mitään syytä, että miksi hän lähti. Se oli yksi puhelinsoitto, kun hän ilmoitti, että josko hän nyt ei lähtiskään seuraavalle keikalle. Ja Melartin on aina, sehän on aina, ei se niinku kauheasti kysele, kun se päätöksiään tekee. Että se on hänen tapansa ja mikäs siinä? Sitten piti tehdä nopea ratkaisu. Meillä oli Porin jäähallissa seuraava keikka muutaman viikon päästä, että oli pakko tehdä jotain. Sitten mä soitin Aleksille, että kun sä osaat kuitenkin nämä meidän kaikki biisit, niin tuutko? Aleksi sanoi, että joo, hän tulee. Sitten tuli tämä Melartinin
ilmoitus ja nyt tarvittiin kipeästi sitten basistia loppuvuoden keikoille. Ja taas täysin treenaamatta suoraan Porin jäähallin lavalle ilman soundcheckia ja muuta. Ja sitten oli, kyllä siinä vähän oli sillain nenänpää jo valkoisena, että kai se pärjää, kyllä se pärjää, pakkohan sen on pärjää. Onhan näin tuttuja biisejä. Mä aina muistan, kun tää mies oli nuori mise joskus. Mutta oltiin tuolla Kaivarissa. Sä menit kattoo sitä jengiä sieltä Klein-bussista. Vittu mä en mene tonne. Niin se oli siis eka se sekunti. Joo, 84, oli 25 000 ihmistä Kaivarissa. Mä ajattelin, että en mä katso sitä jengiä, että kyllä tää tästä menee. Menin katon lavalle vaan ja kattelin lattia ja pistän kitarakamat kohdalle. Sitten kun mä käännyin sieltä. Oho, pojat. Pärjäs ihan niin kuin isänsä aikoinaan vuonna 1982. Että sinne mennään ja näin soitetaan ja hanat auki. Mä olin täysin lumoutunut. Olikohan sen 3. keikka, niin oli Nokia-areenalla 200 000 ihmistä. Ja mä kattelin häntä takahuoneessa, että se oli ihan kuulina. Mä olin, että on tuo kova jätkä. No siinä kohtaa, kun sinne Nokia-areenalle oltiin menossa, niin kyllä siinä oltiin kaikkea muuta kuin vaan rauhassa ja kuulina, vaikka se ehkä siltä saattoi niinku vaikuttaa. Kyllä siinä onneksi saatiin se muutamat keikat siihen pohjalle, ettei tarvinnut ihan kylmiltään sinne lähteä soittaa 30 biisiä. Tämä ala ei ole kaikille. Popeda-yhtyeessä ei pärjää ihan, tiedätkö mitkä, kermaperseet. Mutta sitten kun ajattelee, niin sehän on imennyt sen Popedan niinku tommosesta. Että se on jotenkin, se on syntynyt siihen. Ja kyllähän me ollaan niinku meidän kakaroita reenattu tuossa jokunen vuosi. Juuri tuossa matkalla. Ja valmiina nousee. Suomen kansaa kiusataan vielä monta vuotta. Eli Alex pelasti bändin. Bändissä on aina silloin tällöin noita pelastajia tullut. Ja viimeisin oli Alex Hautamäki. Meillä on joka kevät, ennen kuin lähdetään festarikiertoille, niin meillä on palaveri, mikä pidetään. Sanotaan nyt näin, että kauniisti sanoen, niin se oli hieman myrskyisä silloin keväällä. Mulla ei mennyt hermo missään vaiheessa. Ja mä oon osapuilleen aika rauhallinen tyyppi. Osaan mäkin korottaa ääntäni, mutta mä tiedän, että missä kohtaa ja mitä silloin niin kuin oikeastaan pitää tehdä. Mutta asiasta sitten kuitenkin päästiin sopuun. Alkuhölmölyjen jälkeen, tarkoitan ihan henkilökohtaisesti minua, niin sitten homma lähti rullaan makeasti. Ja mä tein itse päätöksen sitten siinä sen alkukesän parin pienen lipsahduksen jälkeen, että mä nyt hoidan tämän kesän niin kuin pääkirkkaana. Ja niin mä tein. Me ei olla tapeltu musiikillisesti. Me ollaan aina ymmärretty toisiamme biisin kirjoituksen suhteen. Me ollaan aina päästy sopuun ja ymmärretty, että bändin parhaaksi tehdään valintoja. Se on sitten taas niin kuin median homma näköjään toi, että ne yritti saada aikaan, että meillä olisi isompikin riita Kostalon kanssa, mutta ei meillä nyt semmoista ole. Me ollaan vähän erilaisia Paulin kanssa, mutta ihan samanlaisia. Se on se pieni rock'n'roll sydän kuitenkin on siellä meidän sisään rakennettuna. Mä oon 45 enkä mä nyt ihan romu vielä. Ei ole mitään syytä lopettaa edes 10 vuoden päästä. Ei tietenkään. Mulla on hyviä hommia. En mä niitä hommia lopeta. On surullisia esimerkkejä siitä. Ei nyt tarvi sen kummemmin. Mutta kuitenkin siitä, että ei niinku ymmärrä siirtyä vähän sivuun. Mennäisin jäädä autoon. Tää on 3 Keikkoja. Hei. Miksi te soittamassa? Mitä te täällä kylmässä keikkabusseissa? Mä kotiin katon. On tottunut.
Esittele vaikka kotiassa. Tässä on... Aivan. No tää on tämmönen... Siellä on nukkumaa. Nukkumaa-osasto ja... Nukkuma kautta kypsy. Ja ne on niinku kypsymöitä. Niin on. Kypsymöitä, joo. Tuossa on Mustajärven kypsymö ja heti päällä on Melartinin kypsymö. Niin Ja helvetin vaarallista, kun Melartinin kypsymö on tuolla ja nyt tää mä oon alle. Ja tunnetusti tämä Melartin on semmonen tuhtipoika. Niin on. Missä te vietätte enemmän aikaa, kotona vai täällä bussissa? Varmaan tällä hetkellä. Niin, jos verrataan keikkareissuja, niin kyllä bussissa ollaan eniten. Enemmän kuin lavalla. Ja enemmän kuin kotona. Niin on. Ja sitten kun sitä ikää tulee, mille et mitään voi, niin se ajaminen ja se valvominen ja se kaikki. Ja sitten se, niin se tietyllä tavalla sellainen loputon rundaaminen. Popeda on pitänyt tänä aikana niin 1,5 vuoden tauon. Muistan palaveri jostain 80-luvun puolesta välistä, että voitaisko me pitää tammikuutaukoa, kun on vähän kylmä. Edelleen lavalla on ihan kiva. Mä tykkään siitä. Se on hienoa puuhaa. Ei se mitään työtä ole. Tämä vanhuus tulee meille jokaiselle joka tapauksessa. Ja jos ei olisi Popedaa silloin mun elämässäni, niin mä voisin olla aika yksinäinen. Nyt mulla on uudet kuviot. Mä tein levytyssopimuksen ja tuun tekemään musiikkia ihan varmasti ja tuun laulaa niin kauan kuin lutku toimii. Mä henkilökohtaisesti tulen jatkamaan Popedan soittamista niin kauan kuin peräseinä tulee vastaan. Tää on se yö, me lähdetään, ei mitään jää. Tää on se yö, me synnytään. Toiseen